ja viimeinen kisapäivä. Jaksatteko te vielä? No kyllähän te jaksatte. Tänään nähdään, ketkä urheilijoista venyttävät itsensä parhaaseen kisasuoritukseen ja nappaavat Rukalta maailmancup-pisteet. Kisatunnelma on Rukalla aivan omaa luokkaansa. Rukaspirit näkyy fanien keskellä villeinä tuuletuksena, katseen kääntävinä asusteina ja ennen kaikkea äänekkäänä tuuletuksena. Woohoo! Mikä on ollut sinulle kisaviikonlopun sykähdyttävin urheiluhetki? Kerro se meille ja postaa someen hashtagillä RukaNordic. Mä tykkään täällä Rukalla hiihtää, täällä on ihan mieletön yleisö. Ja toivotaan, että koko viikonlopun myös on täällä tosi paljon porukkaa paikalla. Mukava olla täällä taas ja Ruka on mäkenä minun yksi suosikkeja, niin ootan kyllä innolla päästä hyppäämään. The track here in Ruka, I really like it. Kotimaisemmissa on aina kiva kisata, ja mäki on semmonen, mistä tykkää, niin mielellään aina tänne tuotetaan. Hyvä paikka itselle. It was challenging. The snow and the tracks were hard, but I feel like I could do a good job on them. And yeah, I love ski here in Ruka, so I'm very happy. Ruka on aina spesiaalipaikka ja kiva aloitus kaudelle, niin tää on aina hieno. Eikö suksi luista? Muista seurata meitä somessa. Meidät löydät somesta, TikTokista, Facebookista ja Instagramissa nimellä RukaNordic. Uskomaton, fanitus, unohtumaton. Amazing, scary, joyful. Parasta on ehdottomasti ollut tunnelma täällä. Ja ihmiset. Suomalaiset osaa kannustaa. Kyllä. Huikeeta, tosi jännittävää. Hauskaa, kivaa ja hyvää. It's nice changing weather conditions and a good feeling. Hyvät fiilikset. Mennään kannustaa Ilkka podiumille ja siitä sitten iltaa kohti. But never cold.